Tervetuloa tutustumaan ja viihtymään tilausravintola Albergiin Keski-Uudellemaalle. Usean hehtaarin piha-alueella on jäljellä vanhat hirsiset piharakennukset. Pihapiirissä on vasta korjattu viinikellari terasseineen ja aittakrouvi. Tila on osa entistä Tuusulan pappilaa. Tämä vanha jugendhenkinen päärakennus on saneerattu ja valmis juhlintaan, tarjoten arvokkaan ja viihtyisän paikan juhliin, kokouksiin ja koulutuksiin. Ravintolamme on mitä oivallisin paikka järjestää myös perhejuhlia. Kesäkahvilamme aloittaa toimintansa kesäviikonloppuina. www.albergintila.fi